On ilta ja valmistaudumme nukkumaan. Kaikki lapset nukkuvat sängyissään. Kaikki äidit ja isät menevät nukkumaan. Koira on mennyt maata pöydän alle. Kissa makaa korissaan. Koira haukottelee ja kissa haukottelee. Äiti haukottelee. Isä kuorsaa niin, että tapetit ovat tippua seiniltä. Nyt suljemme silmämme. Pää lepää ihanasti tyynyllä. Jalat ovat väsyneet. Koko keho tuntuu loppuun kuluneelta. Me vedämme täkin yli pään. Pian sinä nukut ja mun eksit kauniita unia. Me huokaisemme. Se on niin ihanaa. 1, 2, 3, 4, 5. Nyt suljemme silmämme. Ja kaikki huolemme ottaa hän siellä ylhäällä huolehtiakseen. Eikä meidän tarvitse olla levottomia mistään. Nuku hyvin. Tapaamme huomenna.